Esko tässä, moi. Aurinko paistaa ja meri välkkyy. Matka kulkee tässä Maspalomasista länteen pitkin mukavan polveilevaa GC500, eli tätä rantatietä Leon kanssa. Kuten näkyy, niin rantatie Tauriton ja Moganin välillä on edelleen poikki sortuman vuoksi. Tässä onkin siis hyvä paikka lounaan. Mun piti vielä palata sitten GC60 pitkin ylös San Bartolomeen ja siitä Santa Luciaan. Kaunista on tämäkin. Niin kuin näkyy, niin vuoret muodostaa maljan, jonka yli pohjoisen pilvimatto valuu. Sää on siis muuttumassa. Tässä vielä tämä ajettu lenkki sekä sitten tämä tälle päivälle suunniteltu lenkki. Mutta tässä nyt kuva aamusta. Täällä ylhäällä Santa Luciassa tuuli on kuitenkin nyt keskimäärin noin 16 metriä sekunnissa ja ennusteen mukaan puuskat tällä päivällä pitkälti yli 20 metriä sekunnissa lähelle 25. Joten ehkä ton suunnitellun ajon voisi siirtää parilla päivällä.